Ik zag het ook maar. Oh, je zou maar de. Klopt. Mascarina. Kleine ja. Nee, ik heb het. Alleen slaat daar. Maar zo zei. Toivomus. Piipipipi. Nee, katso. Nyt ne hyppäsi. Tää toivoo jotain. Tippasi mun sen kasaan, mitä toivoo. Sitten tuli Elfli. Suomaan. Toivon kultaan. Sitten tuli sen kultarahan. Sitten tuli Kiran, se toivon riisiä, se tippu riisikasaan. Se oli neekin ja se kompastui siihen reunaan ja huusi, että oh shit. Ja se tippu paskapuolella.